Ilveksen kehitysjohtaja Toni Hevonkorpi, teillä on tällä viikolla juhlapäivä, erityinen juhlapäivä. Ilveksen 90-vuotisjuhlaottelussa kohtaatte Helsingin IFK:n. Kuinka paljon se on vaatinut erikoistoimenpiteitä, että tällainen juhlaottelu tulee tällaisen aikana? No kyllähän siihen paljon oli kaikkea suunnitteilla ja tehtynä ja paljon oli asioita, mitä sitten jouduttiin. Nyt ikävä kyllä jättään toteuttamattakin sitten tälleen, kun tuli rajoitukset iski taas päälle. Et sinänsä harmi, että moni asia, mitä oltiin pitkään valmisteltu ja suunniteltu, jää nyt sitten tekemättä. Lauantain ottelussa on vastakkain kaksi todella perinteikästä monilajiseuraa. Oikeastaan kaksi Suomen suurinta, Ilves ja Helsingin IFK. Oliko IFK tavallaan valikoitunut juuri tätä kautta sitten vastustajaksi? No kyllä siinä yksi kriteeri on nimenomaan tämä IFK on perinteisyys ja samanlainen seura periaatteessa kuin meilläkin monilajiseura. Paljon kannattajia, paljon jäseniä. Ja molemmat seurat myöskin on tunnettuja siitä, että he osaavat arvostaa sitä oman seuran pitkää perinnettä ja historiaa, tuoda sitä sopivalla tapaa myöskin esille. Kuinka tärkeä sinulle on muun muassa Ilveksen historia? No totta kai se on tärkeä. Itsekin vuodesta 82 ilvesläinen ollut 3-vuotiaasta asti, niin kyllä Ilves aina sydämessä. Ja kyllä se on tärkeä muistaa menneitä tekijöitä ja menneitä joukkueita ja kannattajia ja seurahistoriaa, niin kyllä se on meille iso asia. Olet nyt ollut lähes 15 vuotta rakentamassa ja kehittämässä tätä Ilveksen uutta toimintaa, mutta ilmeisesti edustusjoukkueen rakentaminen, se lähti vähän tuolta ruohonjuuritasolta ja pistettiin ensin perustukset kuntoon. Ja kyllähän meidän kaikki kaikessa on junioritoiminta, missä meidän seura niin kuin elää ja hengittää. Ja niin kuin nytkin taustalla näkee, ollaan nimenomaan sen kovimmalla ruohonjuuritasolla, eli Ilves Futisliigan korttelitoiminnassa. Tässä taustalla 8-9-vuotiaat tytöt lähiliikuntaa, lähikentällä harrastaa ja tämä on se, mistä kaikki lähtee liikkeelle. Ja kyllä me aikoinaan lähdettiin siitä, että meidän pitää laittaa junioriputki kuntoon ja siellä toiminta laadukkaaksi. Se alkaa sitten näkyä aikuisten tasollakin. Ja onneksi siinä on ainakin jossain määrin onnistuttu. Niin, Ilveksestä on nyt parin viime vuoden aikana lähtenyt iso liuta pelaajia, nuoria pelaajia ulkomaille. Ja heistä suurin osa on ollut ihan seuran omia kasvattajia, jotka ovat samalla lailla aloittaneet täällä alle kouluikäisenä jalkapallon pelon. No joo, kyllä, ja kyllä se on meille iso arvo, että on hieno nähdä tuommoisia tarinoita kuin Nathan Skyttä, Lauri Alamyllymäki, jotka tosiaan 5-vuotiaasta asti vetänyt Futisliigassa ja sitten ne reikkaa oman edustusjoukkojen kautta tuonne Euroopan huippukentille, niin sehän on meidän seuraan niin täydellinen onnistuminen, varsinkin kun me nähdään niissä se hieno hyöty siellä Veikkausliigassakin muutaman kauden ajan. Kun olet kehitysjohtaja, niin se kuulostaa semmoiselta titteliltä, että siinä ei ainakaan työt pääse missään kohtaa loppumaan. No ei, että kyllähän seuran kehittäminen on jatkuva prosessi ja vaikka yhdellä ihmisellä tämmöinen titteli on, niin mitään hommiahan täällä ei kukaan yksin tee. Että kyllä tämä on joukkuepelaamista ja tietyt prosessit on mun vastuulla, mutta meitä on paljon ihmisiä tekemässä ja niin palkollisia kuin vapaaehtoisia. Että kaikille pitää antaa kunnia, jotka tämän Ilves-merkin töitä tekee. Ilves on tuossa, niin kuin on jo mainittu, niin on erittäin vahva kasvattajaseura. Se kasvattaa omaan tarpeeseensa pelaajia, jopa niin paljon, että niitä riittää sitten muuallekin Suomeen. Onko tämä se tie, millä Ilves aikoo jatkossakin kulkea? No totta kai meidän pitää olla, koska meillä on laaja juniorimassa ja se on se, mihin me panostetaan tosi paljon, niin meidän pitää koittaa löytää sieltä itseemme pelaajia, mutta totta kai me myös tunnustetaan se, että ei meidän edustusjoukko voi olla pelkästään omia kasvattajia. Siellä pitää olla sopivasti muualta tulleita suomalaisia, ulkomaalaisia pelaajia ja sitten niitä omia kasvattajia. Se on sopiva sekoitus pitää olla. Mikä oli tavallaan se, mikä sai sen junioritoiminnan nousemaan niin laadukkaasti? Itse muistelen sitä aikaa, täällä Tampereella oli useampi seura, jotka hoisi sitä lähes oikeastaan tasapuolisesti sitä. Nyt Ilves on selkeästi edellä muita. Mikä sen on aiheuttanut? No varmaan se meidän suunnitelma on siinä takana. Et me 2007 tehtiin aika iso analyysi, että mikä meidän toiminnassa on hyvää, mikä meidän toiminnassa on huonoa ja mihin meidän pitää ehdottomasti hakea parannusta. Ja sitten me lähdettiin siitä, että meidän pitää pystyä nostamaan harjoittelun määrää ja harjoitusten laatua. Ja siinähän tärkeimmät tekijät tietysti on koulutut valmentajat, hyvät valmentajat, mikä sitten taas vaatii taloudellisia resursseja. Siinä me ollaan onnistunut tosi hyvin, että tällä hetkellä meillä on taloudellisesti semmoinen hyvä tilanne, että pystytään satsaamaan tosi paljon juniorikehitykseen. Kuten sanoit, me ollaan rakennettu yksi kenttä, se maksaa satoja tuhansia. Meillä on muita olosuhdehankkeja tällä hetkellä käynnissä. Ja sitten vuosittain käytetään valmennukseen tosi paljon rahaa juniorivalmennukseen. Et se on meille sellainen painopiste ehdottomasti, että se on asia, mihin pitää satsata. Kyllä tämä lasten ja nuorten liikuntamuoto on niin kuin ehdoton, niin kuin tuossa taustallakin näkyy. Et kyllä on helppoa matalan kynnyksen liikuntaa saada lapset mukaan harrastaa ja liikkuu, mikä on sitten taas koko kansanterveyden tärkeä asia. Selvä juttu, kiitoksia. Toni Hevonkorpi, toivotetaan Ilvekselle erittäin hyviä 90-vuotisjuhlia. Kiitos.